Morjesta teille kaikille sinne. Tässä olisi testissä tuliset nuudelit 2X Pisy. Katsotaan pientä testiä, miltä tämä vaikuttaa. Pieni palanen maistaa. Heti alkoi tuntumaan tulisuus. No ei tää mun suhun niin pahaa oo. Tai niin tulista, mitä luulis. Kyllä sillä on niinku tuntuu se tulisuus tuolla suussa. Mutta ei tämä missään nimessä niinku, mä oon niin tottunut jo tulisiin, että ei tämä pahaa oo. Otetaan nyt vähän tosta maitoakin, vaikka ei sitä nyt niin tuntuu, että mun suulle ei tarvii, mutta ei tuli semmoista päästä minun suuhuni, mutta arvosana silti 5/5. Ihan hyvää. Suosittelen kaikille.